Sugarboxi, missä on meidän kaikki tärkeimmät tavarat, on nyt tämä. Katsotaan, tästä katsotaan. Niin täältä löytyy nyt chestplatea, täältä löytyy, no mä en tiedä mikä toi on. Täältä löytyy tollanen, täältä löytyy, hetkinen, mikä säkä oot? Hetkinen, miksi mulla on kaikkea surkeita täällä, voi vitsit. Jammorista vaan saa Slink on takaisin Martin parissa. Nyt me ollaan takaisin täällä taas pelaamassa vähän Let's Playtä ja tosiaan ollaan täällä Endissä nytten. Ja tarkoitus olisi, että me tänään tultais tosiaan tekemään ne meidän hienot kaikki armorit saatais nyt vihdoin niinku kuntoon sekä mahdollisesti kaikki muut niinku tällaiset bovit ja muut sellaiset. Ja tietitte muutamia kommentteja tosiaan mitä kaikkea pitäisi hankkia. Esimerkiksi näihin armoreihin voi kuulemma hankkia vielä Thorns 3, mitä me mahdollisesti tänään tullaan hankkimaan. Katsotaan mitä meillä tulee käymään, mutta joka tapauksessa varmaan kirjaa tullaan jonkun verran enchanttaamaan, koska se on kai aika hyvä tapa niinku saada kaikkea mahdollista. Ja mä voisin nyt nopeasti käydä taas läpi, mitä kaikkea mulla on jo, koska mä aina unohdan sen. Tästä puuttuu periaatteessa Flame. Sellaista mulla ei missään täällä. Ja sitten mut löytyy toi Fortune pikki, mulla varmaan on se jo kyllä. Eli me tarvittais periaatteessa Silt-Touchi. Se olisi niinku tähän pikkiin. Katsotaan, mun mielestä he ei nyt vielä ollut sellaista Silt-Touchia mahdollista saada kai. Unbreaking joo, ei ollut suoraan ainakaan. Ja tähän olisi mahdollista saada efficiency, ei mitään erikoista. Joten katsotaas nytten, mikäs on meidän seuraava vaihe. Meillä olisi nyt myös nyt efficiency 4 tossa. Me tarvittaisiin siihen efficiency 5. Sama juttu tässä on. Tässä on itse asiassa efficiency 5, joten siihen me ei tarvita mitään. Siinä meillä löytyy bovi, missä on power 5. Mut siihen tarvitsisi periaatteessa ton mendingin. Ja onkohan meillä jotain muuta vielä? Periaatteessa mä voisin yhdistää itse asiassa ton mending ja power 5. Eli mä haluaisin ehkä jonkun unbreaking 3. Ainakin bovin tosiaan mä tarviin. Joten katsotaas nytten, tuolta me saadaan ainakin tavaraa. Ja please olkaa hiljaa tyypit, hei, no niin, come on. Tää on muuten vaikeeta, mun pitäis tehdä varmaan se juttu, noin kaikki enderpearlit menis tosiaan tosta jonnekin muualle, mutta se on ehkä vähän eri homma sitten, tehdään se jossain vaiheessa erikseen. Ja katsotaas nytten, nyt tehdään itsellemme yksi bovi ainakin ja katsotaan siitä, että jos me saatais jotain coolia siihen. Ja taasko te olette täynnä jo? Vitsit, te kyllä täytytte todella nopeasti, joten ei kai sille voi mitään. Mut saadaan joka tapauksessa tosta leveliä, mikä on hyvä juttu. Eli meillä ei levelikaan ainakaan pitäisi olla ongelmaa. Joten katsotaas nyt, mitä sä tarjoat meille. Sä tarjot meille just sen Unbreaking 3, minkä mä halusin. Ja periaatteessa, jos siellä tulisi vaikka Power 5, niin se olisi aika jees. Tai Flame olisi aika jees. Katsotaan, jos siellä tulisi jotain muuta. Punch 1, no sekin itse asiassa kelpaa. Joten ollaan onnellisia ton kanssa. Ja periaatteessa mä voisin tehdä tähän näin muuten tälleen, ettei tähän nyt niinku tästä olisi vähän turvallisempi ehkä kävellä. Ja katsotaas nytten, myös teitä taas. Mä sain nyt ton tosiaan Unbreaking 4. Siinä mun pitäisi tehdä itseasiassa toi lapio ja kirves vielä uudestaan. Eli mä sit luule saavan jossain vaiheessa tähän efficiency sitä vitosta tai sitä mikä ikinä olikin. Mutta ei ainakaan nyt ole mitään efficiency siinä, joten tuskin siihen sellaista saadaan. Niin heitetään nyt taas tosta noin pois muutamia tollasia. Jos joku kysyy, että miten tolle saa heitettyä stackin kokonaan pois, niin kun painatte kuuta, niin sen jälkeen pystytte heittämään kokonaisen stackin pois. Kontrollia kun painatte, tai teidän juoksunäppäintä todennäköisesti, niin silloin pystytte Q kanssa heittämään tosiaan koko stackia pois. Ja tehdään meille nyt tosiaan ainakin yksi kirves ja yksi tollanen lapio, koska mulla nyt tätä timanttia kuitenkin on, niin siinä ei mitään sellaista suurempaa ongelmaa oo. Ja katsotaas nyt, me haluttiin muuten molempia sit myös mending, joten se pitää mielessä. Ja muistetaan muuten syödä sit kanssa, ettei meillä tuu hirveen nälkä. Niin me halutaan noin molempia tosiaan mending, jotka olisi tässä näin nytten noille. Ja sen jälkeen tohon noin tulee tosiaan toi power 5. Eli ne olisi niinku nää kaikki. Hetkinen, tossa olisi toi, mut mä voisin säästää ton periaatteessa. Mä haluaisin ehkä noi kaikki tohon noin, niin sit mulla olisi ihan kiva bovi. Ja käydäs katsoa nytten, efficiency 4 ollaan etsimässä. Paitsi että lapio mä en sitä tarvinnut, voi vitsi miksi mä otin sen. Mä voin periaatteessa tehdä silleen myös, että mä aina enchantaa tälleen yhden vaan, jotta mä sit näen uudestaan, että jos tässä tulee jotain parempaa. Esimerkiksi täällä olisi Fortune, mutta mä en tiedä tarvitsis mä Fortunea mihinkään, joten sitä on ihan turha sitten miettiä sen enempää. Ja boviin mä vieläkin tarvisin jotain, esimerkiksi sen flame, joten mennään tänne takaisin ja niin lyödäs nyt teitäkin siitä niin vielä kertaalleen ja heitetään taas vaihteeksi näitä pois. Tää on kyllä ärsyttävää.
ärsyttävä systeemi, noita joutuu koko heitä pois, mutta en mä valita. Se nyt on totana, niin sellainen juttu, mitä vaan pitää hyväksyä. Katsotaan, onks mulla näissä nyt mending? Joo, tossa on mending, tossa on mending. Ja tossa on mending, joten kaikki ne mulla on. Joku muuten vastasi, että Aqua Affinity on sellainen, millä pystyy mainaamaan nopeampaa. Ja sit se toinen on sellainen, millä pystyy kai ole pidempään veden alla. Joten jos joku ei sitä tiennyt, nyt tiedätte. Ja katsotaas nytten, mitä meillä nyt puuttuu vielä. Eli ainakin tosiaan se Seal Touch meiltä puuttuu tosta noin meidän timanttipikistä, niin kuin mä sanoin. Ja katsotaas nyt vielä kertaalleen, mun pitää koko ajan katsoa, efficiency 5 tarvitaan. Mutta okei, eli toisin sanoen mä teen itselleni vielä lisää noita tikkuja, jotta me saadaan siitä parempi olo itsellemme. Että meillä on sit noita boveja lisää, eli otetaan tosta noin, tehdään tolla tavalla. Niin mä toivoisin nyt, että tosiaan se Flame olisi sellainen yksi. Ja no periaatteessa Thorns olisi sellainen, minkä mä haluaisin kans, mutta se nyt ei ole mun mielestä ihan niin välttämätön niinku periaatteessa. Ja käytännössä periaatteessa vois hankkia itselleni joku rodin myös, eli toisaalta ongen, mutta en mä sellaisella kyllä hirveästi tee, joten en tiedä, onko se sit tarpeellista. Mitäs tähän nyt tuli? Unbreaking, eli ei mitään erikoista, jolloin me enchantataan taas yksi tällainen level ykkösellä, ja sen jälkeen katsotaan uudestaan, olisiko nyt jotain power 4, en mä sitäkään itse asiassa varmaan tarvi, mutta silloin se tarkoittaisi, että tähän tulisi efficiency 4, joka me voitais ottaa, ellei sit tähän tuli jotain erikoista, mutta siihenkin tulee se efficiency 4, joten ei. Eli otetaan tää nytten. Tässä kohtaa saatiin Fortune itse asiassa siihen, Fortune, mä en usko, että kirveellä tekee mitään Fortunella, tai siis kirveessä tekee mitään Fortunella, jolla me voitais vaan yhdistää nää kaksi, ja itse sitten yhdistää toi mending siihen myös, eli me tehtäis sillä tavalla, että laittais tämä, niin kuin näin, tai sitten toisinpäin, toisinpäin itse asiassa silloin saa Silk Touchin, joten 8 maksais. Me voitais ottaa toi 8 nytteen, koska miksi ei, heitetään se takaisin, siihen yhdistetään vielä toi mending kyllä, mutta sitä ennen hankitaan hiukan leveliä, jotta me saadaan sit katsottu, että mitä muuta me pystytään hankkimaan itsellemme. Ja katsotaan se nyt sillä tavalla, että mennään tänne näin saman tien katsomaan, että saataisko me sitä Silk Touchia kenties, ei saada. Ja itseasiassa, onks mulla sitten, joo, kyllä mulla kai oli kaikki Unbreakingit ja muut sellaiset, että siinä mielessä mulla ei mitään ongelmaa. Tähän mä tarvitsen sen Flamin vielä, tuohon saa vaan Power 4. En mä halua Power 4, mä tarvin Flamin tai sitten Silk Touchin. Joten katsotaas nyt ihan nopeasti vielä. Sitten mun löytyy tosiaan toinen Aqua Affinit. Eikö tää on nyt, nää on nyt ne mun normaalit armorit. Otetaan täältä nyt näitä ylimääräisiä armoreja, kunhan heitetään taas vaihteeksi pois hiukan näitä tosta noin. Niin katsotaas nyt, otetaan täältä tällaisia armoreita, niin voidaan katsoa vähän, että mitä kaikkea meillä on, koska meillä on aika paljon kaikkia mahdollisia niinku armoreita jo. Ja mä en usko, että mä tarvin niin periaatteessa mitään sen erikoisempaa. Eli mulla täytyy itse asiassa, tuossa on projectile protection. Periaatteessa me voitais haluta itselleen ihan normi protectioni. Olikohan mulla päässä tällä hetkellä? Ei, mulla ei ole päässä mitään, joten sitä ei tule olemaan. Tuossa mulla on fire protection ja mending, mut sit mulla on kyllä toi perus protection ja mending, mikä on hyvä juttu. Tuossa mulla on protection, noissa mulla on molemmissa protection ja tuossa mulla on perus protection. Kertokaa jos teillä on mielipiteitä siihen liittyen, että pitäisikö mulla olla joku spessu protectioni tuossa yhdessä vai pitäisikö mulla olla siinä ihan normi vaan se normi protection. Kauheasti sana protection voitte laskea, jos laskitte, että kuinka monta kertaa mä sen sanoin. Mutta tohon periaatteessa mä haluaisin ehkä itselleni vielä mendingin, joten katsotaan, mulla on täällä mending-kirja, otetaan yksi mending, eli laitetaan sen päälle silleen, että okei, tähän tulee mending, niin me saadaan korjattua ne Depthstridet, on nimittäin tosi kätevät olla, ja siinä on sit kaikki tarpeelliset. Tos mulla olisi itseasiassa normi tollanen. Siin mulla löytyy itseasiassa tällainen Fire Protection ja Frostwalker. Mä en tiedä, onks toi Frostwalkeri Fire Protectionin kanssa mitenkään hyvä, mutta joka tapauksessa mulla on sellainen. Mulla löytyy muuten Fire Protectionia muutenkin muutamia, joten sit jos tarvii jotain, niin siin mulla on hyvä tilanne. Etkonen, mä en edes tiedä, että Peter Rawlingin saa itseasiassa Depthstridereiden kanssa, joka tarkoittaa, että mä voisin vaan yhdistää nää kaksi itseasiassa. Niinku yhteen, joka tarkoittaa, että sit mulla olisi hyvät bootsit. Katsotaas, mitä sellainen maksaa, jos mä yhdistän nää kaksi. Eli mä laittaisin ton tohon noin ja sen jälkeen ton tohon noin. 25 maksaisi, sit mulla olisi Depthstrider 3 ja Fetterfallin 4. No miksei? Kyllä mä luulen, että toi voisi olla järkevä idea. Katsotaan toisinpäin, jos se maksaisi vähemmän. 27, joo, ei maksa vähempää.
Periaatteessa mä voisin ottaa ton nytten, niin mulla olisi sit siinä tosiaan aika paljon kaikkea tarpeellista. Ja totana, niin mä luulen, että se oli Deathstrider ja toi Frostwalker, mitkä ei sit keskenään pysty totana, niin, ollenkaan tekemään mitään. Joten nää on nytten ihan hyvät. Ja sitten, käydäs katsoa taas täällä näin, että mitä meidän ne levelit, paitsi hetkonen, meillä ei ole yhtään leveliä, voi vitsit, okei, mä kerään ehkä hiukan leveli tästä näin, jatketaan sitten, kun mä oon saanut kerättyä taas itselleni joku parikymmentä. Mä voisin itseasiassa kyllä tehdä silleen itseasiassa, että käydään ensin katsoa täältä näin, että mä saan varmasti jotain hyvää näihin, ja sen jälkeen vasta aletaan kerää sitä leveliä. Eli mä tarvin sen Siltratsin tai tota noin niin, sen Flamin, vitsit kun mä en muista nyt yhtään, ja mulla oli varmasti jotain muutakin, mitä mä tarvein, mutta enpä muista, joten ei kai sille voi yhtään mitään. Katsotaas, otetaas täältä. Minne mun pikki katos? Heitinkö mä sen pois? Hetkonen! Vai sainko mä siellä jo? Mitä? Eikö tossa se on? Heh, voi vitsi, mä oon soke. Ei tässä siellä niin nyt yhtään kuulkaas naurakos sitä, että mä hukkasin mun kaikki tavarat. Joten toisin sanoen, katsotaan, efficiency en tarvi, ja toi toinen on, että power en tarvi. Okei, siinä tapauksessa nyt vaan ensotetaan näitä, ja toivotaan sitten, että siihen tulee kohta jotain erikoista. Joten, tota noin, niin joo, pikkuhiljaa, pikkuhiljaa. Okei, nyt mä saan ainakin tähän näin bovin tosiaan flamin, joten otetaan se, paitsi että ai niin, se leveli tosiaan pitää ensin hankkia. Eli haetaan tosta noin nopea 30 leveliä, sit otetaan toi flame, ja sit katsotaan uudestaan, että saadaanko me tuon toiseen jotain hankittua. Tähän me tosiaan saatiin tää flame, siihen tuli power 4, flame, unbreaking 3. Ois muuten pitänyt katsoa ennen kuin yhdistää mitään, että ettei tota noin noin muihin tuu mitään, mutta no joo, meni jo. Joten ei voi mitään, lock of the sea. Otetaan toi impaling ja katsotaan, jos me nyt saatais tohon sitten efficiency, ei saada vieläkään silk touchi. Silk touchi voi periaatteessa saada myös näihin kirjoihin, mutta se on hyvin epätodennäköistä. Mä yritän nyt vaan tässä näin ensaltaa näitä kirjoja niin paljon, kunnes mä saan itselleni sen silk touchin, joten siellä on muuten silk touchi. Nyt tosiaan kirjassa on silk touchi, mutta tässä ei ole sitä silk touchi, joka tarkoittaa, että me tarvitaan taas vaihteeksi se 30 leveliä. Se nyt ei ihan hirveesti oo nyt tässä kohtaa, se on pari lyöntiä vaan, niin me saadaan se. Ja sen jälkeen mä luulen, että mulla on kaikki periaatteessa, mitä mä itse tarviin. Mä en tiedä, voi olla, että jotain teidän mielestä mulla olisi jotain, mitä pitäisi hankki vielä. Mutta joka tapauksessa mulle ainakin on ihan tarpeeksi kaikkea, eli löytyy tota... Itse asiassa mulla ei taida olla... Hetkonen, mulla ei oo efficiency vitosta ollenkaan mun pikissä. Miksei kukaan kertonut mulle, että mulla puuttuu sellainen? What? Hetkonen, no se nyt saa periaatteessa mistä vaan, joten se ei ole niinku suuri ongelma. Mutta nyt mulla on se 30 leveli taas, joten mennään hakemaan itsellemme tuon kirjan nytten. Tämä silk touchi ja tota noin, niin katsotaan sen jälkeen tosiaan, tosta sanon nyt toi. Mä luulen, että me voi käydä sellainen ongelma, että näihin mä tuun saamaan myös jossain kohtaa jonkun silk touchin. Tohon saisin nytten esimerkiksi silk touchin, mutta nyt taas uudestaan 2 leveliä tai 3 leveliä anteeksi tarvitaan, jotta me saadaan sitten toi efficiency 4. Ja mut löytyy tosiaan unbreaking 3, joka tarkoittaa, että mä en sitä periaatteessa tarvisi, mutta se todennäköisesti, että mä en saa sitä, on aika pieni siinä mielessä, koska mun pitää 2 efficiency 4 nyt enchanttaa itselleni, joten pitää katsoa, mitä meidän käy. Toi meidän pitää muuten sit yhdistää tosiaan jonkun kanssa. Mending punch. Hyvä, että mä en oo näitä yhdistänyt, koska tosiaan nyt mulla on se power 4, toisaalta mulla ei oo power 5, se joo, antaa olla sen kanssa, mutta otetaan tästä nytten ihan muutama, tai yksi leveli enää, niin sen jälkeen saadaan tosiaan toi, totana niin, enchantattua taas. Eli tosiaan siis se, mikä mä nyt haluan tästä näin vielä, on se, että mä otan itelleni tästä efficiency 4, siihen tuli myös unbreaking 4, niin kuin mä sanoin. Ja sitten me tarvitaan vielä toinen efficiency 4, joka on kyllä aika, totana niin, mielenkiintoinen silleen, niin kuin, että mä nyt keräsin näitä jo ihan rauhassa, mutta otetaan meille tuolta yksi tollanen timantti kuutio, jotta me saadaan itsellemme vielä yksi pikki tosta noin tällä tavalla. Ja sitten katsotaas, mitäs maksaa, että mä saisin siihen efficiency 4, please, anna mulle suoraan efficiency 4, ei anna. Okei, eli meidän pitää käyttää siinä tapauksessa yksi leveli vielä, että me saadaan jotain muuta.
Katsotaan tosta noin tolla tavalla. Sen jälkeen joko Fortune, en mä tarvi Fortuneekaan. Katsotaan sitten. Sharpnessia, kaikkea mahdollista turhaa. En tarvi, ikävä kyllä. Katsotaan Unbreaking. En tarvi Unbreakinginkään, mikä juttu? Anna mulle vaan Efficiency 4. Ei se ole sen vaikeampaa, vai onko? En usko. Nytten Efficiency 4, kiitos. Nyt vaan tarvitaan ihan muutama leveli. Niin sitten se alkaa olla aika hyvä. Toi siltä, että se ei saa muuten kadota meiltä. Ja joo, nytten hakataan teitä vielä muutama kerran ja sen jälkeen me aletaan ole aika hyvässä tilanteessa. Mä muuten tajusin kanssa, että mulla ei tarvitse olla yhtään niinku ruokaa täällä missään. Aina mitä mut löytyy on raakoja perunoita. Mä toivon, että mulla on jossain cobblestone, mutta näyttäis vähän muuten, että mulla ei ole cobblestonejakaan missään, mä saisin uuni tehty. Mikä on vähän niin nolo tilanne, kun mä oon kuitenkin saarettuna täällä näin cobblestoneissa. Joten me joudutaan syömään raakaa perunaa, en mä tiedä. Okei, okay. Joka tapauksessa kun me saadaan 30 leveliä, niin me ollaan valmiita, että sinänsä meillä ei mikään hätä. Mutta silti todella hämmentävää, että mun ruoka niin kuin loppui ihan totaalisesti. Katsotaan, jos mä nyt syön tätä, onko se ihan hirveän huono. Jos se on vaan puolikas, please. Saadaanko me jostain uuni tehty? Kyllä me nyt saadaan. Juostaan nyt vaikka hakea tuolta noin itsellemme cobblestone niin kuin tosta noin läheltä. Tai itse asiassa tästä sitä saakin itse asiassa ihan helposti. Monet muuten kommentoi myös sitä, että miksi mulla on tälleen tää näin niin kuin korkea, että miksi mulla ei ole tätä niin kuin matalampana, niin älkää kysykö, mä en tiedä. Mä ajattelin, että mä voisin nyt tehdä itse asiassa silleen, että niin toi kohta, minkä mä nytten hakkasin, niin siihen me voitais laittaa totta kai myös matalammalla noissa läpit, joka tarkoittaa, että kun mä katon täältä näin, että mä sain näitä 26, niin mä teen 13 itselleni noita, jonka jälkeen mä saan 25, me tarvitaan vielä yhdet ehkä noin. Sen jälkeen tehdään uuni itsellemme tolla tavalla. Uuni pitäisi olla aina mukana kyllä myös, jos vaan sellaista aina tarvii kuitenkin. Laitetaan tonne noin tolla tavalla ja katsotaan, löytyisikö mulla sit kuitenkin koalia jostain. No koali löytyy tolleen. No toi riittää, pistetään noin tonne noin. Sen jälkeen hakataan tästä näin, saadaan itsellemme se leveli, mitä me tarvitaan. Onko siellä vielä tyyppejä? On. Noin. Ja sen jälkeen kun saadaan se leveli, niin sitten voidaan käydä enchantaamassa meidän pikki. Ja sitten meillä onkin pelkästään nää yhdistämisiä. Ja sitten meillä on ihan sairaan hyvät meidän kamat. Joten sitä odotellessa. Eli nyt tosiaan katsotaan. Ensimmäinen yhdistettävä. Itse asiassa ennen kuin yhdistetään mitään, niin heitetään nää pois nyt vielä kerran. Eli ensimmäinen yhdistettävä tosiaan on, että me yhdistetään nää efficiensit tästä näin tolla tavalla. Se maksaa 11, saadaan se. Sen jälkeen siihen pitää yhdistää siltatsi, joka maksaa 5, saadaan se. Jonka jälkeen siihen pitää yhdistää vielä yksi mendikirja, jonka jälkeen se alkaa olla ihan sairaan hyvä. Eli tuo noin mending, se maksaa 5, noin. Nyt meillä on 2 pikkiä, mikä on just se mitä me halutaan. Fortuna pikki ja siltatsi pikki. Sen jälkeen meiltä löytyy efficiency, siltatsi, timantti, toi kirves. Ja siihen yhdistetään myös mending tässä kohtaa. Maksaa 3, saadaan se myös vielä. Se on nyt valmis, sen jälkeen katsotaan, noi kaikki on turhia. Me voitaisiin heittää tässä kohtaa muuten kaikki turhat sitten tänne toiseen, jotta me pysytään perässä, että mitä ihmettä meillä on. Eli noi kaikki tonne noin. Sen jälkeen me tarvitaan lisää leveliä, kiitos leveleistä. Nee, nyt me saadaan sairas leveli näistä, koska meillä on niin matalat levelit. Ja otetaan meille ruokaa myös, sitä me tarvitaan kohta. Sen jälkeen tosiaan seuraava vaihe on se, että otetaan meille täältä näin nytten Power 5, olisiko se sit mahdollisesti toi. Sen jälkeen Mending tarvitaan, sitten Unbreaking ja Punch, ja sit meillä on vielä Flame. Joten siinä on kyllä nyt niin monta kaikkea mahdollista yhdistettävää, että ei pystytä itsekään perässä. Ja niin mulla on noin narut tolle hassusti. Monet on varmaan jo ehtinyt kommentoimaan, että hei, sulla on narut ja sekasin, miksi sulla on sille. Unbreaking Punch ja Flame. Katsotaas, mikäs meidän järjestys näissä olisi. Mä luulen, mä yhdistän ensin tyyliin tän ja tän. Se maksaa ihan sairaasti. Itse asiassa me ei voida yhdistää niitä ennen kuin mä saan siihen ton mendingin, joten mending pitää yhdistää kyllä ennen sitä. Ja älkää sitten tyypit siinä huutako, kun mulla on tästä näin vähän tärkeämpääkin tekemistä kuin teidän huutojen kuuntelu. Joten katsotaas, olisiko toi toinen sittenkin parempi. Katsotaas, me tarvitaan tosiaan se mending nyt tohon noin.
Me ei saada sitä tälleen, me saadaan se toisinpäin, se maksaa ne, niin, 14. Mä voisin ottaa itse asiassa tän, se on aika simppeli, jonka jälkeen, kun me ollaan saanut tää, niin nyt sen jälkeen siihen hankitaan itsellemme punch, koska miksi ei, se maksaa 13, onko tossa mending on, tai sitten flame, se maksaa 18, oi vitsi, ne molemmat maksaa ihan sairaasti, no otetaan toi flame seuraavaksi, koska se olisi ihan ok, eli kerrotaan taas leveli, saadaan sitten siitä tosiaan level 18, nyt kun on se level 18, niin se tarkoittaa, että otetaan tähän näin tosiaan sitten tää flame, joka jälkeen tässä on power 5 ja flame, sit soi unbreaking myös. Sit me ollaan tosiaan toi punch, en mä tiedä onko se tarpeellinen, niinku pakollinen, mutta joka tapauksessa sit kun saadaan se, niin sit meillä on vielä parempi toi. Ja olikohan mulla nyt jotain muuta vielä, mitä mä piti yhdistää? Mun piti yhdistää sit kai mun lapio, joo se oli sellainen mitä piti yhdistää. Eli katsotaan mitä se sit maksaa, jos mä yhdistän tän lapion. Se maksaa 5, no otetaan se nytten kun me pystytään. Joten nyt meillä on tosiaan noi kaikki aika hyvin. Timantti, niin kuokka totta kai voitais myös tehdä, eiks niin? No ei ehkä sitä kuitenkaan aleta tekemään. Mutta seuraavaksi sitten katsotaan, mitä toi maksaa. Tämä maksaa varmaan jotain ihan järkyttäviä summia nyt, että tää saa yhdistetty tuon punchin. Se maksaa 17 yö. Okei, ei edes paha. Joten voidaan yhdistää tämä ja tämä. Niin sen jälkeen meillä on tämä bovi myös, mikä on ihan sairaan hyvä. Siitä nyt puuttuu se yksi pieni juttu, mutta se nyt ei varmaan haittaa. Power 5 ja Infinite. Vitsi, kun toi on nyt noin heikko, niin se on vähän huono. Mutta joka tapauksessa kaksi pikkiä ja sitten tollaset, niin se on ihan hyvä. Se, kun me löytyy vielä miakka, niin siinä on niinku kaikki, mitä me tarvitaan mun mielestä. Jos tässä on joku, mikä teidän mielestä on huono, niin kertokaa mulle, niin me tullaan se varmaan joskus korjaamaan. Sen jälkeen seuraava on itse asiassa, mulla olisi tässä näin smite kanssa, mikä on aika kova, mutta annetaan sen nyt olla tolla tavalla vaan. Niin sitten, Fire Protection Frostwalker. No siis nää periaatteessa mä voisin vielä yhdistellä johonkin. Mutta eikö mulla nyt oo kuitenkin nämä kaikki armorit myös sellaisia, mitä mä haluun käytännössä. Eli Protection 4, Unbreaking 3 ja Mending, se on hyvä. Joku muuten puhuu siitä, että Thornsi kannattaisi hankkia useampia juttuja, mutta se ei pidä paikkaansa. Thornsi hyödyttää mun mielestä vaan yhdessä armorissa. Jos sitä on useammassa, niin se ei hyödytä mitään. Eli tosiaan nää nyt mulla on just sellaisia, mitä mä haluun. Sen jälkeen mulla on tää. Tässä on Protection, Feather Falling, Depth Rider, kaikki mahdolliset. Sen jälkeen löytyy tää viimeinen. Tässä on Projectile Protection, tuohon voisi periaatteessa hankkia jonkun perusprotectionin vielä. Siinä mulla on tosiaan Fire Protection ja Frostwalker, mä en tiedä sopiks ne keskenään yhteen, mutta ne nyt on ainakin. Katsotaan mitä se sanoo, jos mä yhdistän näitä kahta, niin mitä mulla jää? Mulla jää Frostwalker ja Feather Falling. Itse asiassa me voitais yhdistää nää, koska miksi ei? Ja oisko mulla sit vielä bootseissa jossain perusprotectionin? Mulla on vielä Protection 4kin. Ups, mä laitan ne vaikka päälle. Me voitais yhdistää itseasiassa nää kaikki ja laittaa siihen vielä sit mending, koska meillä taitaa olla mending, joten joo, tehän se. Okei, eli hankitaan tähän tosiaan Protection 4 ja Frostwalker, jonka jälkeen sitten, nyt kun siinä on toi Frostwalker, niin sen jälkeen lisätään siihen niin, että se tulee myös toi Feather Falling, jonka jälkeen se on aika hyvä. Ja sitten vielä mending tulee maksamaan tosiaan se 5, joka tarkoittaa, että nyt me voidaan yhdistää myös se, jonka jälkeen mä uskon, että meillä on suunnilleen kaikki armorit, mitä vaan voi olla. Itseasiassa tosta puuttuu Unbreaking. Oi. Vitsit. Ja itse asiassa meillä on tuollaiset kengät, missä on Unbreaking. Siinä on Protection 3 ja Depth Rider 3, mutta niitä kumpaakaan mä en tarvi tällä hetkellä. Niin nyt vielä tosiaan se hankitaan, jonka jälkeen nyt siinä on Protection 4, Frostwalking 2, Feather Falling 4, Mending ja Unbreaking 3. Niin siinä alkaa olla kyllä nytten sitten aikamoiset armorit. Mä en usko, että mä tarvin enää yhtään mitään muuta. Nytten meillä löytyy tämä, meillä löytyy nämä. Kaikki mitä tarvitaan, jos teillä on jotain mielipiteitä vielä, mitä mun pitäisi teidän mielestä lisätä mun enchantausarsenaaliin, eli mitä kaikkea mun pitäisi vielä lisäksi olla, niin jättäkää ihmeessä kommentteihin siihen liittyen, ja katsotaan nytten, otetaan vielä toi tosta noin takaisin, mä laitoin sen vähän hassusti. Nytten mä voisin kerätä noin kaikki tähän näin boksiin, eli katsotaan, mä otan ne nytten, katsotaan, me tarvitaan kyllä tilat nytten johonkin muuhun, eli laitetaan tonne noin vaikka tollaista turhaa tavaraa, tosta noin tolla tavalla. Ja laitetaan nää kaikki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tota mä en tarvi. Niin laitetaan ne kaikki tänne näin. Paitsi itse asiassa mä voisin laittaa ne kyllä päälle ainakin noin armorit. Joten hopsista. Tovaisin, että pojies. Laitetaan noi kaikki tonne. Periaatteessa itse asiassa nyt kun mä mietin. Niin jos mulla on Elytra paljon käytössä, niin silloin mä haluaisin ehkä tohon Thornsin. Mutta
Ehkä mä sitä nytten tarvii tässä kohtaa. Mä luulen, että tää on ihan tarpeeksi hyvä. Ja tota, heitän tää nyt tosiaan. Wow, älä muuten tipu minnekään. Heitän sut nyt tänne näin. Sulla on siellä todella arvokasta tavaraa. Älä koskaan katoa. Sen jälkeen, onks mulla jotain nyt, mitä mä tarviin? Mä voisin ottaa tosta messiin. Heitän se myös tonne noin. Ja missä on mun ellytrat? Hetkonen! Nytten ellytrat, kuulkaas. Ettehän te oo minnekään karannut. What, tuolla? Yes, okei, mä ajattelin kans. Että nyt on kyllä hämmentävää, jos ne on jonnekin kadonnut. Teidät mä voisin ottaa periaatteessa mukaan, jos mä jossain kohtaa jotain keksin teille, mutta tuskin keksin. Laitais teidät nyt tonne noin. Ja tota noin, niin joo, heitän sut nyt päälle. Sen jälkeen noin mä voin heittää tonne noin. Otetaan sut siitä messiin. Noin, älä tipu minnekään. Laitetaan se tonne noin. Sen jälkeen tota mä en tarvii. Ne saa jäädä tänne. Toi saa jäädä tänne. Täällä on sit enchantausjuttu, jos mä tarviin. Ja nyt mä luulen, että mulla on aika hyvin noin kaikki systeemit tässä kohtaa. Otetaan tuosta noin vielä yhdet tota noin levelit, koska niitä vois ottaa totta kai. Mut mä en tiedä, tarviks mä nyt sit levelei vähän aikaan yhtään mihinkään muuhun kuin sit armoreitten korjaamiseen ja muuta sellaista. Joten katsotaas nytten. Itse asiassa sellainen juttu, mitä me piti tehdä sitten, oli vielä, että mä tota noin korjaan tän mun sillan, minkä mä täältä näin rikoin yhdessä kohtaa. Eli tästä kohtaa. Ja nyt lennetään kotiin ja sen jälkeen voidaan katsoa ehkä päivän saalista vielä. Ja laitaas nää ihan nopeasti tästä näin tähän näin. Tällä tavalla. Ja sitten lento lähtee. Tää on muuten niin vaikea lähteä lentoon, mutta päästään kuitenkin lähtemään noin. Ja sen jälkeen kotia päin matkamme vie. Jonka jälkeen meillä alkaa aika hyvä tilanne. Mä oon sanonut se varmaan jo 100 kertaa. Mutta, hetkinen, miksi siinä oli tollanen? En mä tarvii sua, sori. Nytten tosiaan, kun mennään tänne katsomaan, niin meiltä löytyy meidän end-arkku. Ja wow, täälläkin on hetkinen, miten täällä voi olla tällaisia? Mä en ymmärrä, okei. Te menette joka tapauksessa tänne näin tolla tavalla. Noin. Ja katsotaan sitten, heitetään tuonne noin nytten tollaset turhat tavarat. Ja sit katsotaan, itseasiassa mennyt tonne ylempään. Hupsista, no meni jo. Täältä näin, sulkerboxi, missä on meidän kaikki tärkeimmät tavarat, on nyt tämä. Katsotaan, tästä katsotaan, niin täältä löytyy nyt chestplate, ja täältä löytyy, no, mä en tiedä mikä toi on. Täältä löytyy tollanen, täältä löytyy, hetkinen, mikä säkä oot? Hetkinen, miksi mulla on kaikkea surkeita täällä, voi vitsit. Tällainen nytten efficiency 5, fortune 3, unbreaking 3, mending, siltas ja jne. Sen jälkeen efficiency 5, näissä on kaikissa nyt efficiency 5 tosiaan. Sen jälkeen mut löytyy yhdet extra bootsit, löytyy tollaiset coolit ja tää nätti. Seuraavaksi periaatteessa tarvittaisiin ehkä jotain nuolia ja muuta sellaista, mutta joka tapauksessa se voi olla sitten ensi kerran hommaa. Varmaan ensi kerralla myös aletaan vihdoin niitä saavutuksia myös taas keräämään, mitä ollaan pitkään jo odotettu, joten niin joo, kertokaa mitä mieltä nyt on. Jäiks mulla jotain enchanted emees saamatta? Oisko mun pitänyt jotain vielä hankkia? Nyt ei kuitenkaan hetken aikaa enää sinne endiin mennä, koska mä haluan tosiaan välillä myös täällä päin pelailla. Joten jos teillä on jotain ideoita tosiaan, mitä mun pitäisi tehdä täällä, jättäkää kommentein. Ja eikä lopulta tällä kertaa, me tullaan näkään sitten seuraavissa videoissa. Siihen asti se on moikka!